No niin. Video varmaan alkaa sillä. Hoidetaan tuolla herkeämmin. Joo, sieltä laukun sisältä tosta tulee kivi. Tulee tommonen johto. Johto ja kone. Tähän voisi kiinnittää jonkun painon. Tuolla on vähän haasteita, että toi ei meinaa oikein upota tonne itellään. Niin. Nää voisi olla joku paino ihan hyvä. En käsitä miksi ei tästä tuu mukana niinku. No, pistääs vähän. Tässä imasee vähän. No nyt paino sinne se lehti, niin koska lennään tavaraa. Nyt on vähän järkevämpi ilmata tää laite ensin. Eli jonkin aikaa päästä täältä näitä turhia pois. Jota katsovat sen pyörän samalla. Tästä pyörää vähän lähemmäksi itse asiassa. Tarvii niin kauhean kaukana olla. Toho fillari. No. No nyt tää tulee varmaan ihan hyvin, niin katsellaan tosta millä keilalla kannattaa. Varmaan tällä pistoskeilolla ne on isoimmat tosta ensin. Jännätysti näyttää lähtevän koulussa. Siitä en tiedä mihin tällä saisi ruiskuttaa, mutta ennen Puuilasta ostin tommosen laitteen, 100 € makso ja on ollut kyllä tosi tyytyväinen. Tää perustietoja, niin ihan on hiiliharjallinen moottori, eli voi olettaa, että se laite menee rikki, jos sitä oikein paljonkin käyttää, niin se menee. Mutta jos sitä harvakseltaan käyttää tai käyttää sitä niin paljon, että voi vuoden päästä hakea takusta uuden. Ja sitten ne toteaa, että se on mennyt sen takia rikki, että hiilet ei kuulu takuun piiriin. Se on niinku kuluva osa, sekin voi olla. En tiedä. Kyllä toi on ainakin nyt pelittänyt tosi hyvin. Ja yllätykset odotti 100 € se makso. Puuilosta Tamforce merkkinen 20 volttia. Ja sillai. Niin. Kyllä se niinku hintansa väärti minusta on ollut. Yllättävän hyvin lähtee kyllä lika irti ja on tosi iso apu kerrostalossa asuville. Niin kuin siis pakkohankinta. Ihan käytännössä jos harrastaa pyöräilyä, mikä tahansa mikä maastoon menee, niin käytännössä tommonen pyöränpesuväline, akkupesuri on ihan pakollinen olla. Tietysti sitten jos on oikea pesuri, niin sitten ei ole mitään järkeä. Se on oikea painepesuri.
Mutta jos ei semmoista varsinkaan oo, niin tommonen käy kyllä oikeesta pesurista vallan mainiosti. Tämähän on siis biohajoava tää mun pesuaine tässä, että tää ei aiheuta ympäristölle mitään rasitetta. Vaikka nyt sekään ei haittaisi niin ihan hirveästi. Sitä rasitetta nyt vähän tulisi tämmöisestä. Sitä pahempaakin nähty. Joku ampuu jopa pommeja maahan, niin pyöränpesu on niin justiinsa. Kaikkialtahan tää pitää saada niinku puhtaa. Siihen toi pesuri ei yllä tietenkään, että saa vähän omia käsiäkin käyttää onneksi sitten, että nekin pysyy niinku toimintakunnossa. Mutta erinomaisen hyvä hankinta on kyllä ollut mun mielestä toi niinku, nyt vois antaa kestävyydestä 3/5, ei ole vielä mennyt rikki, paine 5/5, helppous 5/5, yksinkertaisuus 5/5. Ja yksinkertaisille miehille yksinkertaiset laitteet, niin se on kyllä toimiva yhtälö. Joo, tosta vähän. No sen takia tää pitää pestä hyvin, kun tää pitää ottaa nyt kämpille, vaihtaa tohon renkaan, kun tupruttaa niin isosti ilmaa tuolta tulee. Näkyy ihan tosta, näkyyköhän kameralle, tosta tulee niinku ilmaa ihan huolella. Järkevä kuitenkin puhdella noi tohon, kun ei toi johto nyt riitä tänne asti, niin puhtelee nyt tonne järveen kuitenkin sitten noi pesuaineet. Niin. Eipä ollut mitään järkeä taaskaan tässä. Koittaa tuolta ylhäältä alaspäin saada vähän noi pesuaineet, niin joskus tän päivän puolella toivottavasti. Joo, se on aika lailla siinä. Tämmönen nopea kerronta vielä. Tommonen peli. Erilaisia suihkupäitä, 15 astetta. Tommonen aika kapea keila. Sitten 25 astetta. Tommonen 40 astetta. Vesisuihku. En tiedä mihin tätä tarvii. Tommonen joku ilmeisesti pystyy jotain auton alaosia pesee, voi olla ihan kätevä. Tää on nyt aika hyvä, tässä on aika paljon tehoa itse asiassa. Koska näkee aika hyvin, että kun toi niinku... Mä oon näistä avattu sormea toho. Ja tällähän sais vaikka kirjoitettua tuohon kanavan nimen.
mutta erittäin näppärä vekoti. Mutta noita isompia keiloja, kuten vaikka 35 asteen keilaa, en tiedä oliko siinä semmoista, mutta kuitenkin yli 15 asteen keilaa, niin sillä ei kannata olettaa, että lika lähtee mihinkään irti, mutta jos nyt vertaa siihen, mitä se aikaisemmin oli, niin kyllä mä ainakin sanoisin, että tää näyttää omaa silmää vähän puhtaammalta.